Monelta löytyy kiinnostusta perustaa dropshipping verkkokauppa, mutta miten paljon dropshippauksella oikein voi tienata? Tähän asiaan saat vastauksia tästä jaksosta. Eli asiaan tulee dropshipping ansaintamahdollisuuksista, esimerkkejä miten lasket tulosi dropshippauksessa ja toisaalta käytännön vinkkejä miten nostaa tuloja dropshippauksessa. Morjes, olen Jani Soikkilä Kausteerota. Tältä kannalta tulee asiaa sijoittamista, yrittämistä ja taloudesta riippumattomuudesta. Tällä kertaa keskustellaan siis, miten paljon dropshippauksella voi tienata. Ja tosiasiahan on se, että verkkokaupan kysyntä tulee kasvamaan tulevaisuudessa ja dropshippaaminen on ehkä se kaikista helpoin tapa perustaa omaa verkkokauppa ilman postituksen vaivaa ja omaa varastoa. Mutta ei se enempää löpinätä. Mennään itse asiaan. Mahdollisuudet ansaita dropshippauksella vaihtelevat huomattavasti dropshippaajan taitojen ja markkinointipanostusten mukaan. Ja dropshippajat voidaan jakaa karkeasti 3 suurempaan kategoriaan. Aloittelijoihin, keskitason yrittäjiin ja menestyviin yrittäjiin. Monet dropshippajat ovat aloittelijoita johtuen matalasta sisäänpääsykynnyksestä alalle. Ja valitettavasti monet aloittelijat lopettavat liiketoimintaansa aika varhaan, kun ei tule tarpeeksi menestystä. Mutta niistä, jotka pysyvät vähänkään pidempään mukana pelissä, voivat tienata noin 100–2 000 euron kuukaudessa riippuen markkinointipanostuksista ja toisaalta valitusta markkinaraosta. Ja monet aloittelijat toimivat sivutoimisina yrittäjinä ja vähitellen nostavat tulojaan tätä kautta. Kun kokemus- ja markkinointitaidot karttuvat, kuukausitulot voivat nousta jo noin 2 000–10 000 euroon. Ja tässä vaiheessa yrittäjät yleensä satsaavat huomattavasti enemmän jo markkinointiin ja toisaalta optimoivat myyntikanavia. Parhaat dropshipping-yrittäjät voivat tienata yli 50 000 euroa kuukaudessa, mutta käytännössä tähän pääsee äärimmäisen harva yrittäjä. Ja voisi sanoa, että tärkeitä elementtejä tällaiseen menestykseen ovat ennen kaikkea vahva brändäys, tarkasti kohdennetut markkinointikampanjat ja laadukkaat tuotteet. Ja oiva esimerkki menestyksekkäästä dropshipping-yrittäjästä on Cole Turner, joka aloitti dropshippaamisen jo 18-vuotiaana. Muutamassa vuodessa Turner pystyi saamaan reilussa vuodessa noin $2 miljoonan myynnin. Alkuun Cole hallinnoi verkkokauppaa, missä hän kokeili erilaisia tuotteita. Lopulta yksi korutuote kiinnitti asiakkaiden huomioon ja tällä menestyksekkäällä tuotteella Cole muutti monien tuotteiden verkkokauppaansa yhden tuotteen verkkokaupaksi. Ja Cole myi tämän voitokkaan yhden tuotteen verkkokauppaansa toiselle yrittäjälle ja sen jälkeen hän perusti vielä uuden menestyksekkään verkkokaupan, millä Cole keräsi vuodessa $2,1 miljoonan myynnit. Dropshippingissä ansiot perustuvat myyntikatteeseen, mikä voi vaihdella huomattavasti. Ja tyypillinen myyntikate on 15–20%, mutta voit saavuttaa suurempia myyntikatteita niche-tuotteilla. Ja jos esimerkiksi myyt tuotetta 50 euron hintaan ja myyntikate on 20%, niin silloin saamasi voitto on 10 euroa. Käytännössä kuitenkin Suomessa dropshipping ei todellakaan onnistu näillä keskimääräisillä 15–20% katteilla, sillä erilaiset menot palautusten kuluista, mainostamiseen ja yrittäjän eläkevakuutuksiin vievät aivan liian ison osan tuotosta. Suosittelenkin sua suoraan hakemaan vähintään 50% myyntikatetta tuotteestasi, jotta saisit verkkokaupasta aidosti kannattavan. Tietysti on tärkeää laskea tarkkaan, miten paljon voi ansaita dropshippingilla. Ja seuraavan esimerkin avulla ymmärrät paremmin, miten laskea tulot dropshippauksessa. Oletetaan, että verkkokaupassa myydään 100 tuotetta kuukaudessa, joiden keskihinta on 40 euroa ja kate 50%. Liikevaihto on silloin 100 kertaa 40 euroa, on 4000 euroa. Ja kate on 50% kertaa 4000 euroa, on 2000 euroa. Ja kulut, missä on mukana muun muassa mainonta, verkkosivun ylläpito, ohjelmistot ja JEL-vakuutus, niihin menisi 1000 euroa. Ja voitoksi jäisi näin 2000 vähennetään 1000 euroa ja jäljelle 1000 euroa. Eli tällä mallilla voisi realistisesti ansaita 1000 euroa kuukaudessa
esimerkiksi osa-aikaisena yrittäjänä. Dropshippauksella voi siis todella ansaita huomattavia tuloja, mutta miten käytännössä voisi nostaa ansioita dropshipping verkkokaupassa? Avain asioita mielestäni tässä ovat tuotevalinta, markkinointi, asiakaspalvelu, automaatio ja verkostoituminen. Dropshippingissä ei todellakaan kannata ottaa myytäväksi tuotteita, joita löytyy lähikauppojen hyllyltä, vaan ennemmin kannattaa ottaa myyntiin niche-tuotteita, joissa on vähemmän kilpailua ja korkeammat katteet. Ja suosittuja kategorioita ovat esimerkiksi erikoistuneet terveystuotteet ja ekologiset tuotteet. Ilman tehokasta markkinointia ei millään voi onnistua dropshippauksessa. Ja suosittelen kyllä sinua panostamaan digitaaliseen markkinointiin, eli esimerkiksi Google- ja Facebook-mainoksiin. Ja nämä taidot sä voit opetella itse ja tehdä alusta lähtien, tai sitten jättää ne muiden tehtäväksi. Valinta on sun. Ja toisaalta myös vaikuttajamarkkinointi ja sosiaalinen media ovat erittäin hyviä markkinointikeinoja dropshippauksessa. Tarjoa erinomaista asiakaspalvelua ja mahdollisimman nopeat toimitukset, jotta asiakkaat palaisivat ja suosittelisivat liiketoimintaansa. Ja muista se, että nykyisistä asiakkaista huolehtimalla säästät huomattavasti verrattuna uusien asiakkaiden vaatimiin mittaviinkin markkinointipanostuksiin. Suosittelen syvästi hyödyntämään erilaisia automaatiotyökaluja esimerkiksi tilausten käsittelyssä ja asiakasviestinnän hallinnassa, jotta pystyisit kasvattamaan liiketoimintaasi. Ja esimerkiksi, jos sulle tulee parikymmentä tilausta päivässä ja manuaalisesti käsittelemällä siinä menisi 2 minuuttia per kappale, niin niihin kuluisi 40 minuuttia päivässä. Mutta jos sen sijaan aina kun tilaus tulisi, niin se menisi automaattisesti tavaran toimittajalle, niin näin sulta säästyisi 40 minuuttia päivässä jo aikaa. Ei huono investointi missään tapauksessa. Kannustan sinua tutustumaan muihin dropshippaihin Suomessa ja maailmalla, joiden kanssa voisit tehdä yhteistyötä ja taidot karttuisivat tätä kautta myös nopeammin. Ja myös yhteydenpito erilaisien tavarantoimittajien, freelancereiden ja muiden yrittäjien kanssa voi avata valtavasti uusia mahdollisuuksia vuosien myötä. Alkuvaiheessa voit siis tielata dropshippaajana noin 100 eurosta 2 tonniin ja parhaassa tapauksessa vielä huomattavasti enemmän. Tosiasia on kuitenkin se, että valtaosa dropshippaajista on enemmän tai vähemmän tappiollisia ja välttyäksesi tältä kataloilta kohtalolta kannattaa panostaa tuotevalintaan, markkinointiin ja asiakaspalveluun. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Laita kommenttisi alle ja tykkästä peli. Ja jos sinua kiinnostaa sijoittaminen, yrittäminen tai virittäminen, niin tilaa ihmeessä kanavani Hyvää Settiä tuolla aina viikoittain. Kiitos, että katsoit tämän jakson. Ensi viikolla taas jotain mielenkiintoista tätä haualta. Se on täältä erään sanottuna morjes!